Tervetuloa seuraamaan Kotipizza Skinejä. Ollaan Tyyni Openin alla. Alun perin piti kuvata Heinolassa, silloin oli huono keli, nyt tultiin Tyyneen pelaamaan. Tänään pelataan siis Simpe Disc Golfia. 18 väylää, jokainen väylä on 50 arvoinen. Jos kuitenkin väylällä tulee yksikin tasapeli, sen rahat siirtyy seuraavalle väylälle, joka on taas sit 100 arvoinen. Jos se pelataan tasan, sit tulee 150 arvoinen. Jos yksikin pelaaja voittaa sen väylän, seuraava väylä on taas 50 arvoinen. Mulla on sen lisäksi jaettavana 100 € direktöörin bonuksia, jonka lisäksi mä voin jakaa Kotipizzan lahjakortteja niin paljon kuin sielu sietää ja Kotipizzalla vaan taikinaa riittää. Meillä on 4 huippupelaajaa, meillä on Tuomas Hyytiäinen, meillä on Niklas Anttila, meillä on Jesse Nieminen ja Rauli Rändi Savela. Lähdetään pelaamaan. Aloitetaan väylältä 1, 72 metriä. OB:ta oikealla, OB:ta vasemmalla, OB:ta korin takana. Mikä voi mennä pieleen? Lähdetään reitingjärjestyksessä hakkaamaan Sibben rataa, eli ensimmäisenä vuorossa Niklas Anttila Discmanialta. Moro. Moro, moro. Nikke, sä oot aika hyvin pelannut yleensä Sibbessä. Mikä on sun isoin voitto täällä? SM-kulta. Hyvä. Ei enempää, ei vähempää. Sitten on jonkin verran aikaa. Luuleeko sä, että se voitto kantaa tässäkin kisassa? No ei se varmaan enää mua oikein auta mihinkään, mutta kumma jos Jesselle täällä taas häviä, niin aina on tullut viime vuonna hävitty. No, pelaa vähän paremmin. Noniin. No niin, Jemi. Joopa joo. En tiedä, jääkö peliin. Seuraavana vuorossa Jesse Monni Nieminen. Monni! Moro, moro. Säkin oot muistaakseni pelannut ihan ok täällä viime vuosina. Mikä sun historia täällä on ollut? Joo, SM:ssä tosin pari vuotta sitten hävitä tuolle Niklakselle ja viime vuonna otin revanssi sitten Tyynessä ja voitin sen, että ihan hyvin on täällä mennyt. Mikä sä luulet, että toi Fore-peli on tänään kunnossa sulle? En tiedä, ei ole tullut vielä hirveästi lämmitelty, että ihan suoraan autosta hyppäsin tähän, mutta no niin. Katsellaan, jospa se siitä lämpii. Seppo Rädyn lämmittelyt, anna mennä. Kiitti. Onko Fore heti ykköselle? Ei kun rysty, mä yritän tuohon Fordiin heti. Mutta se oli Jesse hyvä heitto. Se oli ekaksi heitoksi ihan hyvä. Kyllä, se oli oikein ihan kelvollinen. Ja seuraavana vuorossa suoraan Amerikan maalta Tuomas Hyytiäinen. Moro. Moro, moro. Osaatko sä vielä suomea? Totta kai. Sä olit 3 kuukautta Jenkeissä. Mitä jäi käteen? Muistoja, hyviä kokemuksia, oppirahoja. Sä opit siellä varmaan myöskin heittämään jonkin verran. Mikä heitto siellä on sellainen, joka voittaa tämän kisan? Mikäköhän olisi? Semmoinen vähän huono putti, mikä menee sisään, niin sillä yleensä voittaa. Huono putti, joka menee sisään? Just näin. No niin, kuulostaa ihan sun pelisuunnitelma. No niin, anna mennä. Se on CDP. Tähän yksi pyrö tähän ainakin. Oho. Ja viimeisenä vuorossa Rauli Rändi Savela. Clash Discs! Ja Tuomas Hyytiäinen on muuten Discmanialta ja Jesse Nieminen Dynamic Discilta. Vähän myöhässä, mutta kyllä se meni ihan. Mutta kun ne pitää mainita. Joo, joo. Sä oot selostaja. Kyllä. Sä oot myöskin pelaaja. Kyllä. Voisko mä pyytää, että sä selostaisit itsesi kolmannessa persoonassa ja selostaa myöskin tää sun heittos ja kommentoi se sen jälkeen, niin kuin sä oot nyt tehnyt aikaisemminkin. Tässä oli helppo homma. Tosi helppo homma. Anna mennä, Rauli. Kyllä eli, sä pystyt siihen. Eli ensimmäisenä tiile, ei kun viimeisenä tiile saapuu. Jokainen heitto. Teidänkin heitot. Mä en tiedä mitä sä teet, Jaani, täällä sitten, jos mä voin tekemään niin. Savella Rauli heittää melko varmasti holaarin tällä väylällä, se on tunnettu niistä tuo kaveri. Tämä on parempi onnistua.
No ei. Oikein hyvä heitto Raulilta. Hyvä Rauli. Mitä kiekkoa Rauli heitti? Mintti. Joo, mintti. Mä en sen sanoa, että Joonatan Hämeettä, mutta siinä lukee. Tällainen sisäinen monologi on ihan hyvä, jos lähtee tuonne rundille pelaamaan. Puhuu itse siis kolmannessa persoonassa, että no on... ei aivan tuo putti Raulilta nyt onnistunut. Tiedätkö, miten tehdään maailman paras heitto? Kerro ihmeessä. Meet opettamaan jotain tyyppiä, jos sanot sille, että niin vaikka niin kuin, että rolleri esimerkiksi heitetään näin, että sä heität sen tohon alas ja sitten se menee eteenpäin ja tuonne kiertää tuo ja menee korin. Se onnistuu. Niin onnistuu. Joka ikinen kerta. Kyllä. Joka ikinen kerta. Kyllä. Mutta sitten kun meet kisassa, niin... Ei kun sun pitäisi koko ajan olla valmentamassa niin silloin kisossa. Pitää näyttää puolikavereille. No kyllähän aivoille pitää kertoa, mitä pitää tehdä. Niin. Jos sä et sano niille, niin mistä ne tietää? Eka niin putti, niin voinko mä se estota? Ei kun laita ihan pönttä. Lämpää, lämpää Esse. Joo, no, lämmät. Lämmitellä. Ei jäänyt lyhyeksi. Ei mitään. Hyvä. Ei välttämättä mennä vielä rahat jakoon tässä. No niin, sitten ohi, niin mä saan rahaa. Niinkö? Ota jalaa alta. Et uskalla. Oho! Oho. Trickshot! Vähän ylimielinen. No ei. Ei tarvii vaan näyttää, miltä se putti näyttää vielä. Niin. Sitäkö sieltä Amerikasta jäikikkää, että kyllä. Ylimielisyys? Niin, hyttinen. No, sehän on se ainoa oikea tapa pelata. Eihän tää mikään joukkuelaji ole. Ei toki. Sille ne jenkit kaikki pärjää, kun ne sanoo, että ne on parhaita. Täällä ollaan vaan, että ne... no jos mä kavereitten kanssa vähän niin. Kiva, meillä on hyvä semmonen tiili. Jenkit sanoo vaan tiili, että mä oon muuten parempi kuin sä. Niinpä. Mutta amerikkalaisilla on hyvä. Oikeesti niillä on parempi asenne. No siis se on nyt selvä homma, kun se koko kulttuuri opettaa siihen rasvaniskakapitalismiin. Niin siellä no. Vaan halutaan vaan ja ainoastaan voittaa, hinnalla millä hyvässä. Niin, ja ne on pienestä pitäen opetettu niin. Semmoiseen, niin kuin, että fantastic ja täällä on täällä tehdään. Niin, ja... osallistut, niin saat palkin. Hyvä. Olit viimeinen, mutta ota tästä. No, mutta onhan se kiva, että niillekin tulee. Tai no. Meillekin. Niin. Kyllä, se tässä vaiheessa se on niin. Kiva. Ekalla väylällä ei yllätys. Tullut ratkaisuja. Kakkosväylä on satasen arvoinen. Heitetään 220 metriä kutakuinkin suoraan, lopussa vähän ylämäkeä ja pientä ränniä. OB:ta on oikealla, lisäksi OB:ta on pieni lampi väylän lopussa. Seuraavana vuorossa Jesse Nieminen. Woo! Hän ei Jesse alkanutkaan enää. Ja laitetaan tähän hei 20 longest drive bonus. Ja pizza päälle, pizza päälle. Missä ne onko ne rollerikiekot siellä nyt jos? Tästä voi tulla kyllä nyt ihan mitään vaan sitten. Heitetään rysty, mutta heitetään. Aika hyvä. Hetkinen. Hirveä pyssy. No, vähän liian vakaa kiekko. Kyllä tuo 20 vähän haiskahtaa. Näytäksä Rauli, hei, miten heitetään tosi pitkälle mulle? No, tuo tänne... Rauli on tänään kyllä Jaanin bussialla. Se ja on... pysyy siellä. Mäpäs Jaani kerron sun. Laitat vaan kankun kireälle ja sitten puristat niin kun pystyt. Okei. Ei siinä oikein sen kummempia. Noin. Se olisi mennyt tosi kauas, jos siinä olisi ollut puita vähemmän. Ja... sehän lähtihän se aika kovaa. No. Se aina lohduttaa, kun sanoo, se lähti jotenkin kovaa. Mutta se on kylmä fakta, että se ottaa välittömästi 20 metriä pois, kun yrittää heittää kauas. Niin se on. Ei, kun sekin niin. Flip. Tuosta tuuli pyörii paljon, ettei mitään tuulee. Mä saan vaikka kessin jälkeen vielä, niin... Juu, no niin. Thanks, moro. Hyvä. Hei, kiitos. Hieno. Hieno drive. Sulla on kyllä mahdollisuus ottaa vähän enemmänkin rahaa tästä, kun
Onko? Onko? Nikke ja Raali raapas tuonne oikealle jonkkaan. Niin, mutta tuoltahan voi vielä ihan hyvin pelata rollerin korille. No voi, se on kyllä totta. Näkisin sen onnistumisprosentti reippaasti yli 50. Reippaasti. En tiedä onko mun rukkasesta, mutta mikähän se tuon. Tämä on ihan hirveä vastatuuli. Tämä on kyllä aikamoinen. Tässä on, sanois, pystys 3 metriä. Ei ihme, että sulla flippasi. No ei ihme. Se ei tuntunut tonne tiille ei ihan näin pahalta. Niin kyllähän siinä potkua oli, että se olisi mennyt korille. Ois mennyt. Mut ne... Huono kiekko. Niin. No porojen rolleriko. Minkä mä niinku heitin? Tule. Ai. Oh no. Hei! Onko siellä mun kiekko jossain? Tää oli sun kiekko. Mä pelaan siitä. Raulin taru on tältä väylältä lopussa. Kyllä tää 20 siis meni Hyttyselle. Ei toi ehkä parempi oo. On se. Kuin Jesse, mutta... On se paljon parempi. Tuo on suora heitto. Mä kuulin mun päässä semmosen tsching ääni. Kyllä. Ja saat se, ota sen pizza kanssa. Mä otan sen pizzan kanssa. Mistä se oli? No, tosta heitosta. Ah, okei. Okay. Oh, right. Pizza 20. No niin. Siinähän on jo kaikki mitä halusinkin. Vähän rahaa ja ruokaa. No, sä voit lähteä katella. Me jatketaan loppuun. Sait rahas. Hyvä Nikke. Huomattavasti parempi tuo. Oi. Nikke ei yrittänyt korille. Niin. Tässä tää ero. Yhtäkkiä Jesse Nieminen forella. Sä pelaat maksimaalista. Kyllä, no eikä aina. No mitä muuta tuossa. Yritettä vähän kikkailla hyssä. Tuohan sulla on ollut lämmittimet päällä tuolla autossa. No se on totta. Ei voi valita. 100 euroa Jesse tarjolla. Jakoo. Mm. Tuomas ei ikinä laita tuosta ohi. Nostolla on aina. Minä on puu eessä. Mitä? No, takaportti. Ai, nyt on paljon jaossa. Oh, on. Pankki tyhjäksi olisi. Ei muuta kuin vaan pokerisoima. Ai se vähän Fortin bensa. Katsotaan toi puu tossa. Pitää justiin, että nyt pelataan. Tosi paha. Tuolla voisi kyllä tienata. Flexaa vähän. Se oli ihan hyvä play. On se yritykset. Niin, mutta se on just siinä, missä voi laittaa sen vähän huonon putin ja tienata rahaa. Niin. Eikä mun tarvi pelata tuolta. No ei, sun on pakko, jos sä haluu. No, tuolla voi kyllä tapahtua mitä vaan. Saat sä tulla pelaamaan tuolta. En mä. Mä en oo lämmitelly. Joo, en mä pelaa. Saat Jesse mun 20 pizzaa, jos hyppäät tohon Jordaniin. Se on. Koti lampi. Talvi unille tonne. Tää on kyllä Jaani, niin siis tämmönen tän pelimuodon pitäisi ollakin niin kuin ihan kuin pelaa kisojakin. Silleen, että jos ei halua, niin ei oo pakko. Niinpä. Mä oon monta puttiakin semmoista, mitä mä en vaan halua. Niin että vois vaan niinku, okei mä en tätä näin nyt. Mä en nyt puttaa tätä, mä laitan itselleni kuitenkin pirkun. Niin. Ja sit seuraavalle väylälle vaan. Ai että. Kyllä kelpaa. Nopeuttais peliä paljon. No sitäkin. Ei tarvis katsella sitä puuttirallia. No niinpä niin. Toki ne yleensä on kameralla ihan ehkä viihdyttävimpiä. Saa niitä tunteita. Kato niitä semmosia. Ai. Okei, että pahaa tekee. No, vähän kuin katsoa salkkareita. Joskus tekee tosi pahaa katsoa peliä. Joo. Vähän niin kuin itse pelais. Joo. Vähän liian vakaa mulle toi kiekkonen. Oli. Omaa pelikirjaa, että niin mä jollain väylällä pokilla vien rahat. Se olisi kyllä kova. Mm. Ja kaikki muut tuplaa. Joo. Antaa pistää alle vaan, niin saat rahaa paarillakin. Tää olisi nyt niinku satasen arvoinen putti. Ottiko? Otti! Kyllä! Hienolla putilla. Hieno putti. Kiitos. Tää oli kyllä Hyttysen heiniä tää homma. Oli selkeä. Niin, vähän huono putti ja rahat tilille. Pizza
20 ja 100. Niin. Mä oon oppinut sen vihdoin, että ei tarvi olla hyvä putti, kunhan se menee sisään. Se on se amerikkalainen oppi. Just näin. Se pitää paikkansa. Toi äijä mun kaveri. Sillä on rahaa vaikka muille jakaa. Ja väylällä 2 Tuomas Hyytiäinen teki just sen, minkä lupas. Puttos huonosti, meni sisään. 100 €. Sen lisäksi long drive palkintona pizza ja 20. Väylältä 3 lähdetään 50 arvosena 94 metriä alamäkeen tuplamando. Tähän mä laitan pizzalahjakortin sille, joka heittää sormirollerin rinkiin. Oi, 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 oi. Tuomas Hyytiäinen. Mitä? Minäkö? Sormirolleri. Mitä? Mä en oo ikinä heittänyt sormirolla. Pitäisikö se sit korkata? Et uskalla. Mähän tässä nyt se on todistetusti hyvä pelikirja. Eikö holaristkin saa jonkun pienen bonari? No kyllä mä holarist laitan aina 40, sanotaan no, niin. Tuo ei kyllä näytä. Toi on aivan surkea sormirolleri. Niin joo, mutta se on tuo huono puttipaika. Enemmän sitä antsaa siihen tai alipaikalla. Älä jaksa. Paljon enemmän kulmaa. Tolleen lähdetään. Kuka sitten? Epäannostu ihan täällä. Sieltä oli. Rauli. Sormiroller. Annuttaiskohan tää tuohon loppuun? Ehkä. Joo. Kyllä nyt vetää muuten pikkusen läskiä pizzaa tuo Savelan poika. Kyllä se varmaan sinne jäi, joo. Oliko se pöydistä vai ringistä? Birdistähän tulee luultavasti 50 palkinto. Pelikirja siin tuohon huomiselle kierrokselle. Tämä oli no siis selvästi paras heitto. Ne kun tietää, niin tietää. Oh, hieno. Kameramiehen jaloon. Nuu, ja vielä hyvää tuuria kävi. Pitäisikö tässä onnistua? Ei voi vakaa kyllä. Hyvä on Jesse. Miten voidaan Jesse heittää foreverä millin? Ei voi slammerillä heittää 94 metriä väylällä 15 metriä. Voi kun nimi on Jesse Nieminen. Kylläköhän voi. Tai Riki vai Shoki. Paikalta on heitettyä huomioon. Polvelta. Niin, polvelta jotenkin. Tai sitten se vittää toi foreverulleri oikein. Niin. Se oli selkeästi kova peli. Ei se huono oo. Se jää tonne noihin kiviin ja muihin. Aika vakaa kiekko. Näytti vähän väpäällä, mutta silti se jaksi tuon takaisin vielä. Jep. Lähti tuolle rantsassa, mutta sitten se yhtä kiva, että mitä hemmetti, mä tuun takaisin. Sitä voi runttaa tuolle. Sitä voi. Se on hyvä tehdä tekniikalla. Ei ihan smooth sitten lähde aina. Joo, sulla ei lähdekään usein. No ei se oikeasti, ei se oikeasti ole kuin smoothi. Lähtee mutta repeältä usein sulla. Mutta se on semmoinen tehokas. Kuulua. Toivottavasti Rauli jää johonkin pelipaikoon. No se ei vielä kato, niin se ei vielä merkkaa mitään. Merkkaa. On se ringissä, hyvä. No on. Kyllä. Onneksi alko. Yes. Mikä kiekko tuo oli? Kinkeri. Kinkeri? Kinkeri. Ja ei tuulu. Saat 2 pizzaa, koska sä olit ainoa, joka yritti. Hui, kaksi pizzaa. Se oli muuten hyvä avaus. Se oli kyllä eittämättä erittäin. Moi vitsi, tässä on nyt meitsin harteilla kyllä. Kyllä on painava. Tuossa. Varokaahan, jos vähän lipeä, niin aika kovaa pitää heittää. Ei ne puhu suomea, anna mennä vaan. Ei. En osu. Ai. Ja ilmana. Koska Rauli missas, väitän, että Nikke laittaa tuosta 2 metristä sisään ja se on 50 Nikelle. Kohta ollaan massipäälliköitä yhdessä. Pistä sisään. On massi, millä mä lyötä. Pitäisikö meidän kerätä yhdessä niinku firmalle rahaa? Joo. Kerätään vaan.
Rupeatteko te vetää samaan pussiin? Mitäs kepulipeli? Joo, se oli just se soitto, mikä tuli tuossa kakkosen tiille. Otatte Niken kanssa nyt kaiken sieltä yhdessä. Ja väylällä 3 rahat meni jakoon. Niklas Anttila puttasi hienon 2-metrisen sisään ja voitti sillä 50 euroa. 50 metriä. Lähdetään väylältä 4, edelleen 50. Helppo väylä, 108 metriä. Ei mitään edessä, pelkästään OB:ta joka puolella. Ei muuta kuin Rauli Rändi Savela. No niin. Kokeillaanko? Mä yritän tuolta vasemmalta. Mä yritän sieltä. Melkein. Vähän ei ole huono. Liikaa. Ehkä vähän liikaa. Mutta se on siinä. Se on autis kyllä. Se on autis. Menikö se autis? No aivan varmasti. Mun mielestä se menee tokan puun edestä. Okei. Se auttilin. Olipa hyvä heitto. Kaikki oikein paras. On se paras tähän asti siis. Kyllä. Oli se suora, mutta... Tulee. Noin. Tää! Olipa se hyvä heitto. Hirveällä munkilla tuolta puun läpi. Mitä? Hirveällä munkilla puun läpi. Aivan mahtava heitto. Skoressa ei näy, miten se meni sinne. Niin, mutta tiedät sä, missä se näkyy? Ei. Näkyy Raulin mustassa vihossa. Noin. Pakotti. Joo. Joo. Mutta ei se haittaa, kato, jos saatat, niin eikö se ollut yhteinen kanssa? Mä vetää sanattomaksi tuolla. Ai niin, sä oot pelissä. En oo. Tai ei, joo, oon. Niin. Oon. Tää jäi tähän. Ei, onks meilläkin rooli yhteinen kassa, jos noilla on? No, mut meidän pitää huijata. Paljon 0-20 pintaa. Pistä vaan, Rauli. Ei mun tarvi. No mä laitan sit. Tarviiks mu? Sun tarvii. Noin. <Kyllä. laughs> Taas huono, joka menee. Mäkin voi. Heittää alaraalta. Te ei ollut missään vaiheessa menossa. Korvasta sisään, korvasta ulos. Niikki opotti joku parikymmentä metriä. Näytti jo siltä, että Niklas vie jälleen 50. Ei mitään, hyttynä laittaa korin vasempaa yläkulmaa ja se kiekko jää. Herra, lähetkö kädiksi? Lähde kädiksi. Tää on raskas reppu. Olis hyvä. Hyttynen laittaa pelkästään sivuun ja kaikki putit jää pönttöön. Hyttynen. Johtaa. Me ei katsoi äsken pushin 20. Mulla on 120 ja vitsalähäkorttia. Kaikki tommoset salaiset ihailijat, mitkä mulle lähettää viestejä, ne on yleensä vanhoja miehiä. Mm. Ei oo vielä yhtään likkaa tullut. Kaikki vaan. Likkaa. Terve, täällä Seppo. Herra, kun ne likat ei laita viestiä. Yhtä liikaa. Terve, täällä Seppo tältä möyhystä. Kyllä kuulee ollut hyvä juttu tuo sun nuo. Mm. Ei mitään, kiitos Seppo. Ei mitään, ei mihin. Sieltä on meitsi yleisö. No, mulla tulee semmosia 12-vuotiaiden poikien videoita vaan. Mitä parannettavaa, kysymysmerkki. Siihen ei kannata lähteä kuulla siihen leikkiin. Ei. Mä oon tuota, ei niin, kannata, ei. Mä oon sanonut joka ikiselle, siis tosi moni junnu tulee kysymään kaikkea. Mä oon sanonut kaikille, että ne ensimmäisenä, niin, että katoo yhtä videota. Joo. Ja kasvatte 5 vuotta. Niin sitten todennäköisesti heitätte niin. 200 metriä, jos vaan jaksatte harjoitella. Se on niinku kylmä niin. Fakta. Oskari oli 2 vuotta sitten, niin se oli mua tuohon asti. Ja se heitti ehkä 50 metriä. Tuli yhden talven ylite ja tuli kesä, niin Oskari oli tuo mittainen ja heitti 200 metriä. Mitä Oskari teit? No kasvoin. Mitäs ihan tuo on niinku kaikilla käynyt. Mä muistan Lehtisen Laurikin oli sama tuolla Jyväskylässä. Joo. Siis ei se, silloin kun se aloitti, niin ei se ollut mikään kummonen pelaaja. Mut se oli siellä kentällä heittämässä kiekkoa joka ikinen päivä siinä Laajavuoren rangella. Joka ikinen päivä.
Vettä sato, Lauri oli siellä. Joo, niinpä. Sitten tuli vähän ikää ja kävi vähän kuntosalilla. Ja... Niinpä. Joo. Kiekko lentää. Väylällä 4 ei tullut ratkaisuja. 50 siis siirtyy väylälle 5, joka on 100 arvoinen. Tämä on Sibben kuuluisa monsteriväylä, 311 metriä. Mennään eteenpäin Koivukujaa, sen jälkeen käännetään oikealle ja mennään eteenpäin Mäntykujaa pitkin. Tämä on sen verran pitkä väylä, että mä teen tähän erikoispikkusäännön. Tehdään niin, että huonoin avaaja tippuu pois tai huonon avaus tippuu pois ekojen heittojen jälkeen. Ja kakkosheittojen jälkeen huonoin kakkosheitto tippuu, jolloin jää vaan 2 pelaajaa jäljelle, jotka pelaa loppuun saakka. Eli eiköhän me saada tässä ratkaisuja. Tässä pääsee seiftaakin. Seiftaamalla. Kuka joutuu aloittamaan? Nytkin kuulostaa meitsin peliin. Onko huonoin niin kuin lyhyin vai mikä on huonoin paikka? Ei kun siis... Huonoin! Arvostellaan tekniikkaa. Niin. Ei kyllä mä sit päätän, että mikä on huonoin. No niin. Tuo ei kyllä ole missään tapauksessa huonoin avaus. Ei mitenkään. Vähän lyhyt, mutta... Miten se noin tippuu se? No tuuli. Millä sä heitit? Paktikilla. Joo. No ilman. Ei ole vielä yhtään hyvää forruja lähtenyt. Niin... Koko elämässä? Niin. Mikähän se nyt sitten viimeistään. Sillain. Toikaan ei kyllä ole huonoin. Savolaiset haluaa pelata. Se oli hyvä. Sillä on turvassa. Tuolla on kyllä turvassa. Hyvä heittäessä. Ei tiedä, onko toisen heidän jälkeen sitten, kun lähtee tuosta hyökkäämään. Mun mielestä toi on kyllä avauksessa huono. Oli vaan... Avauksesta huono. Yksi äijä. Joo. No niin. Eikä osunut edes puu. Ei ole toikaan kyllä huono. Se on jo ihan hirveä. Aivan. Aha. Joo. Niinhän oli. Moi vitsi. Mutta jos pääset Nike ohi, niin tiputat heti yhden miehen. Ei toikaan huonoa. Kyllä, ja niin kuin tiputti Nike. On se kova ukko. Mikä paikka siellä on kuule. Niin, katsotaan. Ai tuosta. Nyt haiskahtaa kyllä. Nyt haiskahtaa sopupeli täällä. Mä heti elämäni kämmenen tuohon, annoin kaikki. Niin. Ei sillä voi tippua. Aika kiva sääntö. Miksei niinku kiesi voi pelata tolleen? Tavoite on niinku kierroksen saada pöydäjä. Ja aina joka väylällä niinku tippuu avauksen jälkeen. Järkeä siinä olisi. Huono, että sä... Niin, mutta se on sellainen pelimuoto. Niin. Tämä on jännä, koska näähän ei ollut kovin huonoja yksikään. Mä ajattelin, että kyllä joku osuu näihin koivuihin. Tämä on, on tosi ällöttävä väylä. Tämä on vaikea. Joo, mutta se mun mielestä tämä on hyvä väylä. Joo. Mutta tämä on semmoinen, mikä niinku hiostaa tuossa tiillä, hiostaa tuossa, hiostaa tuolla. Tässä ei missään vaiheessa semmoinen, jes, meitsi onnistu. Se on koko ajan vaan hikoile. En mä kyllä tiedä. Musta tuntuis tosi pahalta tiputtaa ketään. Mä tiputan hei 2 tuossa tokalla. Nää oli liian hyviä kaikki, sori. Ei. Tikke just, itse sai puhuttu. Mut yhteinen potti, hyvä. Supliikki mies niinku on. Koittakaa nyt heittää vähän huonommin. Se on kyllä aika huono. Kimpa vaan väylä. Nuri. No hei! No joo joo. Hei. Se oli hyvä, meni vielä tuonne pitkälle. Oho, terve. Toi nyt oli huono heitto, mutta lopputulos. Moi vitsi, mikä jätkä. Toi oli kyllä vuosisadan ryöstö, jos tuosta pääsee jatko. Ihan ei jaksa. Tuli. Osu puuhun ja suorasti. No niin, on se reunassa. Niin pitikin. Miksi enää heitä huonosti? No, ota, ei se varsinaisesti kostaa, on aika hyvä. Joo, millä alalla jatkaa? Nää oli täydellinen. Kaikki aika hyviä heittoja taas. Tääkin on käytännössä väylällä. No tää on aika hyvä paikka. Mis sulla? Vähän pitemmällä. Mä oon tässä. Mäkin on väylällä. Sullakin on hyvä paikka. Ihan sama, pelatkaa kaikki loppuun. Ihan sama enää.
Mä olisin halunnut jotain erikoista, mutta pilasitte tän taas. Meillä olisi ollut Jesse kanssa tässä tiputettu nyt noin kaksi ja jo kahteen kertaan. Niin, kaksi kertaa, niin. Vähän nyt kyllä tuomari ja jätkä. Tästä pitäisi joku bonaari saa, joka asti no, hyvästä heitä. Ottakaa pizzat. No niin. Piti aina pitää neuvotella. Joo, ei pidä olla sellainen perussuomalainen, joka tyytyy kaikkeen. Siis tässähän kannattaa ruveta, Jaanihan selvästi, että sehän katkeaa heti. Vähän sanoo, että no, anna nyt pizza. Nää pitää vaan kirjaa ylös, että se ei kiesi jälkeen Ossilla, että ei sulla mitään kahta mulla pizzaa ollut. Autosta on tuo tankki aika tyhjä. Se on. Vaikeutta vähän vauhtia tähän ylämäkeen. No niin, heti kun lähtee pelotteet pois, niin rupee rämpimään metsän puolelle. Se voi olla vähän örli. No, on se on hyvä. Meni se sinne aika pitkälle. Näytti se nyt aika hyvältä. Aika hyvä. Näytti se nyt aika hyvältä. Onks mä eka? Joo, sä voit laittaa. Liian kiltti tuomari. No niin on. Mm. Mä justiin tuossa Jesse sanoikin tuossa, että mitäs ihmettä. Mä pyyn seuraavaksi bensat, Jaani. Jätkä vaan taipuu. Niin se taitaa olla. Oho. Ei toi nyt huonoa. Takaportista. Eikö se nyt tuolta pidä heittääkin? En mä tiedä yhtä. Mulle ne sanoo, että pitää heittää tuosta välistä. Ei, mun mielestä toi oli tosi hyvä. Miten mä oon näin tyhmä? Totta kai ne sanoo mulle, että heitä huono heitti. Niin. Pelimiehet, ilmanko mä en pärjää näissä. Mä oon kanssa itekin liian tämmönen hyvää uskon. Vähän sun. No joo. Mun mielestä olisi hyvä pari vitonen ihan vaan tohon kallion päälle. Mutta kaikki on nelosheitoilla aika lailla tuolla pelipaikoilla kuitenkin. Vitosena tää pelaa niinku aika mukavasti. No on tää aika vaikee, tässä on aika reippaasti. Mut niinku että tää on niin varmaan, että niin varmaan on, mutta eikö tässä tuu birdia juuri ikinä. Niin, mutta kun etä kutonen voi olla. Ei oo. Hirsi sanoi tuossa tähän väläisen birdin ei kuulu äsken kisoi. Niin. Ajattelin tohon vaan korin tohon päälle. Mikke sattua. Se oli hieno. Kyllä. Jep, ringis. Oli se hyvä. Siis aina kun näkee näitä heittoja, niin silloin tietää, että jep, kyllä on vähän huonompi. Näin se on. Ja kun näkee livenä, ei niitä aina videolta ei aina näe. Videolla, niin, siis videolla mun heitot näyttää ihan wow. Mutta livenä niin se totuus paljastuu. Niin. Ei sen mennytkään niin kauas. Ja niin. Vähän väpäättikin. Ja oikeastaan ei ollut kovin kumman. Mä en tiedä, missä mun kiekko on. Hyvä. Eikö tuos? Te on siellä, niin tämähän on runaattava vähän. Jotenkin. Tää oli mun runi. Menikö läheltä? Ei se ihan jaksanut. Meniks Jaani läheltä? Ihan ei jaksanut koneelle sokka. Yläpanta. Noni. Tossa. Niin. Runaa vaan! Et runaa! Forella! Et runaa! Häh? Runaa! Nikki on nostolla! Mä oon kympissä, yli kympissä, tuulee kuin Norjassa. No tästä on vaikea saa nostollekin. Runa. Mä yritän nostolle, mutta voi olla missä vaan. Ei kuulu, mut pistä sisään. Voi monni, mikä menee tekemään. Se on pentes. Tää! Tää? Ei sun pitää oikeesti runaa! Yritin nostaa, mutta ei sano, että se on vaikea. Terve! Se oli kohtuullinen haku. Ei olisi kannattanut näköjään Jesseä yllyttää. Ei pidä yllyttää sitä ollenkaan. Innostu heti. Vedänkö mä vaan? Joo, laava. Hyvä. Kyllä. Veit multa paineet pois. Joo, ei tää ihan hyvä taktiikka. Että Nikke laittaa putiin ja sitten voi ite vaan. Ai mitkä paineet pois? Niklas! Ei tällaisia. Oi, Jesse, onneks tossa. Ai. Mä olin
Tiesi, että hyttys ei voi luottaa, niin oli pakko laittaa. Hyvä safety oli tuo omaa. Mä edes löydä sitä. Täällä missä on joku vardeni. No ne. Tää on hyvä pelimuoto, että niin muuta kuin vaan ottaa tuon Niklaksen mukaan ja sitten vaan odottaa sitä onnenkantamoista. Niin. Se kyllä korjaa nuo. Jessellä oli hyvä haku ja vielä kaikille, koska se osui siihen mäntyyn heti korin siis takana. Sehän oli ihan sairas heitä. Eikö se ollut tuolla? Jostain tuolta se meni joo. Jostain täältä. Eikä se olisi pahasti edes pitkäksi mennyt. Ei, mutta aivan huikea heitto. No. Aivan huikea heitto. Jes, vaiheikas monsteriväylä ei tuonut ratkaisuja. Tää väylä on päällä numero 6. 150 jaossa heitetään ylämäkeen mäntyjen välistä. Ja ensimmäisenä näyttää meille, mitä se tehdään. Jesse Nieminen. Mikä toi kiekko, Jesse on? Anvil. Anvil. Anvil, monni Anvil. Mikä stämppi siinä on? Tonnin monni. Monta monnia. Monta monnia. Monen monnin. Misprint monni. Niin. No, suora käppi kyllä oikeesti kiinnostelee. Siihen mä ainakin yritin. Suora käppi. Mä käytän tuon suora. Aha. Tulee, tulee. Olipas se. Olipas se, ei. Etsi yksi oksa. Väylä on ainoa oksa. Kyllä mä vään tuo Antsan sitten. CTP. Nikke, pidä yhdessä hauskaa meidän kanssa. Menikin suorasta käpistä. Et voi siitä skipata kyllä. No voihan se. No. Jäi vähän vielä tekemistä. Vähettä. Okei. Okay. Hyvillä pelailla on hyvä tuun. Nikki on alhainen 2 HCP. Onks kolmas? No. 2 HCP. Annettakoon nyt, että ne oli tuo silti ylivoimaisesti paras heitto ihan kädestä lähtiessä jo. Mitä? Mulla oli paremmat näkemiä. Niin oli kyllä. Oli tuolla. Mulla oli heitit suoraan tuohon kärsään. Niin, mutta se oli oikein korkunen. Se olisi mennyt suoraan. Hei. Säkki. Mä aina heittin sitä suoraan kantelle. En mä tiedä, miksi mä nyt ajattelin, että mä tarviin kun nopeamman kiekon. Ei ollut huono. Ei ollut huono yritys. Meneekö? Ei. Oi, oh. Tämä on Niken ratkaisu nyt. Tällä väylällä ei muita kakkosia, eikä muita edes lähellä kuin Niklaksa. Ei tullut rahaa nyt mulle. Ei tullut rahaa. Vielä pitäisi laittaa. Lähme se tiedettiin, ettei se tullut. Niin huono putti, ettei sitä ansainnutkaan. Ja mä oon ihan hyödynnyt tällä hetkellä. Miks mulla huono putti? Te kaikki noin törkeän kaukana. Tämähän on nyt käy niin, että niin meitsi vie rahaa. Laitaan Nikki sisään. Ota, mä laitan hereeni putiin tästä. Tai mistä se vielä tietää? Kato! Se on uskoa. Pitää vaan uskoa. Aa, siihen se meni. Siihen se meni. Se ei auta uskominen tuota Nikkeä vastaan. Minähän ostan putterin taas tuosta korin. Mites toi putti? Väylä 6 osoittautui yllättävän vaikeaksi. Ei saatu jaettua rahoja mihinkään. Sen takia väylä 7 on 200 euroa arvoinen, 164 metriä mutkitteleva väylä. Ja lopussa vielä korin takana jyrkänne, erittäin vaikea väylä. Tässähän me saadaan ratkaisuja, eikö niin? Annetaan vuoro Tuomas Hyytiäiselle. Joko ne meni sinut? Meni. Joo, joo. Oskoa tuo. Ei se haittaa, heitä vaan. No voi, mitä noi... Toinen norsun kärsät. Noi norsun kärsät on kyllä nyt niinku asennettu tonne. Mä en tiedä mitään näistä järjestä. Ehkä mä. Kyllä. Ois ollut täydellinen Antsa tonne säkille. Täydellinen Antsa on tossa kulmassa. Joppa joo. Joppa joo, joppa joo. Se menee varmaan läpi kaikesta. Läpi menee. Läpi menee.
Kyllä menee. Tuollainen tuolla. Moi. Vähän hettonikkä. Skipit kallio. Moi ja lappu skipit. Joo. Joo. Okei. Okay. Pitäisikö onnistua? In yes, we trust. Joo. Heitä ees ryhti. Sä et halluu nähdä sitä. Haluan, mä just haluan. Heitä ryhti. Niin rahaa aina sinä et oo, että sinä sen halluut. Ei oo hyvä. No ei on hyvä. Oh, yes, se meni. Hyvä on nyt. Yes. En asunut väylään taaskaan. Mut sehän Jesse koolasit tänne, et sydänväylää tää ratke. Ja mitä? Et sä koolasit, et sydänväylää ratke. Niin. Mä heitän rolleri. No sun on pakko heittää korille. Joo, mä heitän rolleri. Ei nyt oo mitään muuta mahdollisuutta. Niin. Rolleri pyörii hyvin tossa kallio. Niin pyörii. Hyvin pyörii. Kun ei vaan päässyt kalliolle. Ilman tuota puuta olisi ollut hyvä heitto. Tiedätkö, Jaani? Story of my life. Story of my life. Se ihan voitais vaihtaa jo, että kyllä. Rauli, ilman tuota puuta olisi voinut olla hyvä heitto, Savel. Pitäisikö mun lyhentää vähän filmiaikaa ja ottaa tää vaan tästä kantoa? Kyllähän varmaan voit. Ehkä se on kaikille parempi ratkaisu. Aika näppärä. No vielä yhtään puttia sanot tänne sissäni. Ei tähän olla Rauli lähelle myös. No mäpäs kuule heit. Oho. Uuni on hyvä. Meneekö se lähelle? Vähän pitkä. No. Pitkä oikealla. Ja Mikelle pizza tosta avauksesta helposti. Ui jumaa. Saat muut pizza, saat sisään. Pidä pizzas. No siis saat 40, jos laitat sisään. No nyt kannattaa jo runoa. Se on jo niinku 50 no. arvo. No meinä vaan. Siin kun laittaa ohi, niin Monni ottaa 200 miljoonaa. Niin, pistä alle. Itse sitä 40 tarvii mihinkään. Nyt. Hyvä runi. Oi. Voiko mennä se ohi kuule? Tiitsä mua. No jos laitat ohi, niin minäkin laitan. Oski. Alusta. Hyvä nikke. Yes. Jos Jesse laittaa päivän ekan sisään, niin rahat siirtyy taas seuraavalle väylälle. Yes. Tätä me tarvittiin, yksi jengille. Huhhuh. Tuosta innostumisen määrästä tietää, kuka on ylivoimaisesti köyhin täällä. No niin. Ei edes väylä 7 tunnin ratkaisuja. Mennään väylälle 8, joka on 250 euroa arvoinen. Heitetään alamäkeen 75 metriä sydämeen. Pitää jäädä sydämen sisään. Muuten se on hazardi, eiks niin? Kyllä, se on hazardi. Ja laitetaan tähän pizza-erikoisuus sille, joka heittää sydämeen sisään lipputangon vasemmalta puolelta. Se on Mando. Se on Mando. Väärin pelattu väylä. Silti. Oho. Sittenhän se on hylätty. Ei se on hylätty. Selvä. Onks se mun? Työ. Mä laitan erikoisen. Minä määrään täällä. Onks se mun? Täällä palataan Jessen pussi. Eikö se mun? On. Ei, mä avasin äsken. Se on Rauli. Niin mitä sitä sai? Mitä sitä sai oikein? Pizzan saat. Pizzan. Se ei oo ihan 250 se pizza. Skipillä. Olipa hyvä. Ei se ihan tippunut niin kuin mä kuvittelin. No niin. Se on kun tehty. Nätti. Vaan. Se on aika varma. On kyllä hyvä peli toi. Heitäkö mä tuolta? No otan nyt se pizza. Treenaa väylä niin kuin se pitääkin. Ota pizza. Ei pizza, Jesse. Niin, mä
Onko mun pakko saa saareen tuo? Joo. Eli ei järkeä. On järkeä. Tässä on kuitenkin 250. Ei se ikinä menee tuolta tuohon. Pizza miehen jäs. Mä yritän tästä pönttää. Jesse, mennään pizza syöjä. No voi olla. Että säkki. Ei se oli. Se on ulko. Ei, kun pelis. Heitti. Hyvä heitti. Thanks. Miksi kuoli se kiekko vaan tuo? No nyt on pystyhyssä. Kori. Ui! Hyvä. Okay. Jätä roikkuu. En tuolla jättikö? Jätä. Menkää vaan äijät eilä. Sebo on siskut. Olisiko harmi, kun ei tilttiä pakissa? Tiltti vaike. Vähän ne paukkuu. Mä vaan tilttejä. 3 × 2 metriä. Niin, se varmaan pitää tiltillä heittää. Niin, jos tiltillä aikataan pehkäsuuntelisiin. Mä en tiedä, miten mä, niin mä oma mampa ei millään tee tuota liikettä. Tämä Starlight-mampa. Starlight-mampa, se ei millään tee tuota. Joo. No en tiedä, se voi tulla toisinpäin. Mä oon kyllä kunnon myyvillä pelissä. Tuo oli tarvii muuta kuin mennä tuohon astella tuohon tiipelille, ottaa mukava asento ja nautiskella kaunis kiekon lennosta. Liidossa. Niin. Sitten vähän laittaa korvaa kuulolaitetta ja kuuntelee, että osuuko laitteeseen vai ei. Niin, jääkö tuohon nostolle sitten. 3 valkoista tilttiä tossa bullseissa. Nää on aika kivaa tapahtuma tää skinssi kyllä. Niin on. No. Siis niinku videona. Niin on. Mä vilkasin yhden tossa. Niin. Mun mielestä on kiva, että tämän pitää niin vaan... Lepposaa pelailua ja rahanjako. Tää vaan laittaa enemmän rahaa, että niin tää, pitää. Ettei tää oo mitään leikkiä. Joo. Tää pari sataa per väylä, niin sitten rupeaa ihan... Sit rupeaa läpättää. Niin, sitten rupeaa vähän pelikin. Kukaan ei heitä enää vitsejä. Ja... Niin, ihan aivan. Muutenhan sä pelaisit paremmin, mutta kun et joo, ei no tarvitse rahaa. Jos. Ei, siis mä tarvin niin... Mä oon niin kallis mies. Ja... Niin. Se on, että ne ykköstonneilla niin nippanappa jaksaa herätä. Niinhän se on. Sä et edes pakkaa bagia salle tonni. Joo. Väylällä 8. Ei vieläkään ratkaisuja. Mennään väylälle 9, joka on 300 € arvoinen. Kääntää jyrkästi oikealle 84 metriä OB:ta jälleen kaikkialla ympärillä. Se on seuraavaksi Niklas Anttilan puheet, eikö niin? Kyllä. Tsemppi. Kiitän. Otit se early gapi siitä. Tää on kyllä semmonen väylä, että ei mitään järkeä. Mä tiedän, että tää tuuli tekee Yritsä tästä tuu. Nyt niinku semmosen väylän. Yritti. No tosta, tosta se ison gappi on. Se on totta. Toi näyttää ihan jees. Ei. Se näytti, mut se jäi siihen. No ylläri. Se oli vähän semmoista naissaamista kyllä tossa. Kai. Se on hyvä. Skippi. Kyllä. No. Kyllä se takaakin voi mennä näköjään. Miksi kore ei vaan tuolla suorassa? Oi, se oli ennen siellä. Miksi ei ole nyt siellä? Niin, se oli kyllä puolta tuolta, se tiipäde oli parempi. Se on sun päässä se tuuli. Se pitää paikkansa. Pisiin. Se voi olla taka-autis kyllä. Se autti on hyvin tossa sillai... Se oli myöskin matalin. Oli. Kurista. Ei ota tuulijaa ne siihen. Niin. Yritänkö mä hanaa vaan korjaa päin? Eikö se oo se pelitaktiikka muutenkin aina? No. Toisen pitäis saada jäämään peliinkin sen putin. Täällä tuulee, mä lupaan, että mä missä. Toisen. En mä tiedä. Jos te missaatte, niin mäkin lupaan missata. Kyllä Hyttynen on missään, mutta tota... Tuo on 300 € pelissä, niin sitten yhtäkkiä ruvetaan miettimään strategiaa. Vähän muidenkin kesken. Nui. Ei kun laski. No ei se huono. Ikävät rollit. Ai niin, kun tuokin on vielä, että
Ja niin. Ja niin. Tää väylä on mua vastaan. Ei se nyt sulla samalla tavalla tuu. Niin no en mä sitä pelkkä. Mä pelkkä vaan, mä vähän sen tähän takaa tuulen tonne auttiin. Sä heität sen siihen. Enää vaan, kun mä ton laitan, mutta tossa yritä edes. Okei, kyllä mä vähän yritän. Pakkohan se on yritän. Pikku jänishyppö. Jänisloikka. Kaninloikka. Hyvä. Hyvä putti. Vaikuttava hyppi putti nuorelta Jesse Niemiselle. Sori äijät jo valmiiks. Äsken kehuttiin tuossa Tuomas sanoa, että nyt on putti tikissä. Ei, se menee taas tuonne vasempaan yläkulmaan ja sattuu putomaan sisään. Tiiis, sillä on kyllä ilme semmonen, että... Oi, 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 kuoli kallis putti. Mä sanoin, sori valmiiks. Ei kannattanut turhaan puoli kuulta herätä. No, kyllä kannatti nousta. Näin se vaan meni. Jesse Nieminen putsas pöydän viimeisellä väylällä. Frontnine ja 300€ meni sen Siljen tien. Tää oli hauska Frontnine. Muista laittaa Discord-striimit tilaukseen. Laita jakoja, tykkäile. Kommentoi ihan hirveästi kaikkea. Ja sitten tuu kattoo Back Nine. Siellä tapahtuu kaikkea siistiä.